Tervetuloa Indres tv pari Vinsitiltä tuli viime viikolla Q2 tulos, joka oli vähän odotettu heikompi. Käydään tällä videolla analytikko Joni Krönqvistin kanssa vähän raporttia läpi ja osakkeen arvostusta. Morjens Joni. Toi Tovi. Tuo 2 raportti tosiaan jäi jonkin verran odotuksista, niin mitä siinä oli oikein taustalla? Joo, tota, USA-heikkous äh, vielä Pohjoismaat oli kanssa äh, vielä äh, heikko, äh, vaikka niinku, ei, yhtä, ei, ei yhtä paha, mutta kyllä niinku, sanotaanko, sanotaanko no, liikevaihdosta tiin, eh, hiukan, mutta tulos, kyllä tuo niinku, tulospettymys oli niinku, selvä, selvä. Ja se on, niinku, oikeastaan kun tulospettymyksiä on tullut jo useita, useita eh, ja nuo kulusäästöt ei vaikuta oikein niinku, niin, hän on tosiaan tämä strategian transformaatio vielä kesken ja nyt nämä kulusäästöt eivät vielä yksinään tehoa ja kasvua tarvittaiseksi. Niin. Joo, kyllä se niin kuin vaikuttaa siltä, että vaikka useita ohjelmia on tehty ja kulupohjaa koko ajan trimmattu, mutta sitten kun liikevaihto laskeekin, ja jatkaa sitä laskua, niin, niin, niin ei, ei, se, ei se riitä, että sitten niin kuin, että juostaa koko ajan perässä, vaan kyllä se vaatii sitä, että saadaan myöskin toi niin ylärivi stabiloitua ja miele mm. mieluummin kasvua, niin sit, sitä kautta ää, paremmin tai helpommin pystyy hallit hallitsemaan myös tuota kannattavuutta, että kyllä tässä ollaan niin kuin koko ajan pari metriä perässä vaikuttaa. Näinpä. Ö, markkina on edelleen jatkunut haastavana, mutta yhtiö kuitenkin kommentoi, että voisi ehkä lähteä paranemaan h 2 aikana, niin millaisia onnistumisia nyt yhtiöltä vaaditaan loppuvuonna? Joo, no tähän varma... päästäisiin. Joo, no kyllä se niin kuin... Kyllä se vaatii aika selvää käännettä tai niin kuin hyvinkin selvää käännettä niin kuin varsinkin niin kuin kannattavuuden osalta. Mm. Vaikka niin tuo ohjeistus on, on, on niin kuin hyvin matalilta tasolta, niin, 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 niin siis pitkällä aikavälillä, että sitten kun on ollaan normaalisti, niin kyllähän tuossa on paljon potentiaalia, mutta nyt on vaan niinku, li liikaa uhkakuvia tällä hetkellä. Mä nyt hyppään mm. jo vähän eteenpäin tuossa että se on lailla jo, mutta tota, mut kyllä, se niinku, toi Pohjoismaissa siellä yhtiö sanoi, että on niinku, jo niinku, ää, vähän parempaa näkyvissä, kyvissä, mm. mutta kyllä se niinku, vaatii kuitenkin vielä niinku, lukujen osalta niinku, selvästi, että se tulee, koska nyt ollaan niinku, jo niin monta kvarttaalia koko ajan niin kuin odotettu ja odotettua, ja tämä menee koko ajan. Just niin kuin sanoit, tämä strategian transformaatio markkinassa ei ole tapahtunut muutoksia. Siellä on paljon vielä tätä ohjelmiskehitystekemistä. tekemistä. Ei mm. perä, sappi vetää hyvin, mutta se ei kannata tuota kokonaisuutta. Ää, Jenkeissä sitä hypätään siihen vielä, niin siellä on kuitenkin niin kuin, siellä on oikein. Niin kuin kova myllerys ollut. Oikeastaan se on käännetty niin kuin strategisesti, myynnillisesti, fokus hyvin paljon siellä, että niin kuin, minkä tyyppisiä asiakkaisiin haetaan. Eli siellä, on, niin kuin, siellä, on, siellä, on paljon tehtävää ja siellä on valitettavasti tullut myöskin näitä niin kuin, saatavia alaskirjauksia nyt, niin kuin, mm. viime aikoina jo pariin otteeseen. Niin, niin kyllähän se niin kuin, siellä vielä tämä niinku, tää kääntäminen se startupeista enemmän tämmöisiä vakavaraisempia asiakkaisia, on sitä maksukykyä ja sitten niinku, saada shiftattu niin se, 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 vie valitettavasti aikaa ja siellä on johdossakin tapahtunut muutoksia. Koko tämä niinku, muutosprosessi ja, ja niinku, tämmöinen, niin, mm. niin, niin nostaa sitä riskitasoa ja sitten kun sitä käännettä ei niin kuin vielä parempaa mm. on näkyvissä ja niin kuin, kun katsoo tätä tuota kulutasoa, niin, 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 niin se on vielä korkea ja se sen takia niin kuin pysytään tässä varovaisena, vaikka mm. tietenkin kyllä me niin kuin nähdään, että niin kuin, niin kuin tämä sektori ja vinsitkin niin yhtiönä niin pitkällä aikavälillä on, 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 on hyvinkin mielenkiintoinen. Niin, ilmeisesti nimenomaan just nämä pitkittynyt ja edelleenkin vallalla oleva epävarmuus, sitten saa pysymään varovaisena, minkä takia sitä ilmeisesti käännettiin myös vähän puolelta tässä kohtaa. Joo, kyllä se niin tällä hetkellä, että kyllä tämä niin vaikuttaa, että ju just sen takia, että kun, tämä ei, pahin ei ole vielä mm. takana vaikuttaa. Vavaa va, va, ja, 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 milloin se kääntyy parempaa ja sittenkin se käännyt niin operatiivisesti ja tulee, tulee hitaasti. Mutta totta kai pitää olla niin kuin, herkkänä tuossa noin. kyllähän se niin kuin sanottiin, että niin kuin hekin sanoi siellä, mm. että niin kuin, alattiin, niin kuin, henkilöstömäärä kääntyi siellä lopussa vähän niin nousuun. Se indikoi hyvää mm. semmoinen, mutta se pitää, niin kuin, se pitää, olla kestävää ja, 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 ja näkyä numeroissakin sitten vahvemmin mm. ja laajemmin. Aivan. Hei, Kiitos Joni näistä kommenteista. Kiitos myös kaikille videon katsomisesta. Tänään kuvaillaan Jonin kanssa myös Innofaktorista video. Tuossa tuli hetki sitten ostotarjous, niin pääsette senkin sitten kuuntelemaan tässä jossain kohtaa päivän mittaa läpi. Mutta hei, tässä kohtaa niin muistakaa lukea analyysiä. Tehkää hyviä osakepoimintoja.